kuulijat. Keskeytämme lähetyksen vaaratiedotteen vuoksi. Lähestyvä tornado on vahvistettu ja liikkuu kohti aluettamme. Tornadon voimakkuus on jopa EF3-luokkaa tai suurempi. Hakeutukaa välittömästi suojaan sisätiloihin ja kellareihin. Välttäkää avoimia paikkoja. WKLN kansallinen radioasema seuraa tilannetta ja pidämme teidät ajan tasalla. Pysykää turvassa. Pyörrymyrsky lähestyy! Kaikki suojaan maakellariin! Juoskaa äkkiä suojaan! Jättäkää tavarat, sun aivan kohta päällämme! Missä Dorothy on? Dorothy! Juoksi äkkiä turvaan! Dorothy, nyt on kiire! Pyörremyrsky on aivan päällämme! Dorothy, juokse! Et voi enää odottaa! Pyörremyrsky on päällämme! Masa lähti koirastani se vielä! Kellarin ovi täytyy sulkea! Juokse, Dorothy! Juokse, Dorothy! Ikinä usko minkälaista unta minä näin viime yönä. Siinä oli iso pyörremyrsky. Ja minä olin sen sisällä. Ja Tutukin oli siellä. Ja meidän koko talomme lensi ilmassa. Kenelle? Entati! Henri setä! Missä te oikein olette? Vai oikeastaan, missä me oikein olemme? Minä en ole ikinä nähnyt tällaista paikkaa. Oi Toto. Emme taida olla Kansasissa enää. Oi. Mitä me nyt odota! Tuolta tulee joku! Mennään piiloon äkkiä! Niin, että tule tänne, ei! Velhotar! Skottien arvot! Maahan! Mahtava! Tervetuloa! Ai mitä? Kiitollisia! Surmasitte! Olemme! Pelosta! Kansamme! Että! Idän! Ilkeän ja! Noidan! Vapautitte! Vapautin noidan. Minkä noidan? Sinun! Talosi! Sinun! Näkyvät! Tuolta! Hänet! Me surmasitte! Katso! Noidan! Ilkeät varpaat! Ilkeät varpaat. Oi, nyt minä en kyllä ymmärrä yhtään mitä te sanotte. Miksi te puhutte noidista ja varpaista? Olkaa nyt hyvät ja selittäkää, että mitä te tarkoitatte? Anteeksi ystävilleni, he ovat vallan väärässä järjestyksessä. No niin, koetetaanpa uudelleen. Mun skottien arvot! Velhotar! Mahtava! Tervetuloa! Maahan! Pahoittelut! He ovat niin samannäköisiä, että järjestystä on toisinaan vaikea tietää. He ovat niin tarkkoja siitä, mikä on heidän repliikkinsä, eivätkä he voi oikein improvisoida. No niin, sanotaanpa sitten nimenne. Monsi! Melkein oikein. Vielä sitä. Hei, sinun naisen täällä. Monsot! Niin sitä pitää. Tervetuloa mun skottien Maahan! arvon! Mahtava! Velhotar! Olemme kiitollisia! Että Surmasitte idän! ilkeän Noidan! Ja
nautitte Kansan pelosta! tuolta Näkyvät ilkeät noidan. varpaat! Eläköön uusi noita! Eläköön! Tervetuloa Munskottien maahan! Munskottien! Mikä lähtee? Valitan! He laulavat aina kun kuulevat oman nimensä! Valitettavasti me tarvitse pystyä pysäyttämään heitä enää! Munskottien kaupunki, täältä löytyy maan kaasuunkin. Maailman kuuluvuus kotti, täällä edustaa Munskotti. Ja lähtee! Munkiskottien munkki, Jätäsän täältä maan sukki, kun saapui vaan kotti. eli staati, tähtaati. Kiitos, se oli varsin omanlaistaan. Mutta voisiko joku nyt kertoa minulle, että missä tämä Munskottien maa oikein on? Kiitos rakkaat Munskotit! Ja lähtee! Ei ole varmaan tarvetta enää uudelleen laulaa. Tämä noita on varmaankin kuullut riittävästi. Noita. Miksi te kaikki kutsutte minua noidaksi? Sinun täytyy olla erittäin mahtava noita, kun pystyit surmaamaan niiden ilkeän noidan. Mistä oikein tulet? Minä olen Dorothy Gale, Kansasista, ja tässä on koirani Toto. Mutta hyvää päivää. En minä ole mikään noita. Ja hetkinen, sanoitko pystyit surmaamaan? En minä ole ketään surmannut. Sinun talosi putosi suoraan niiden ilkeän noidan päälle. Katso, hänestä ei ole jäljellä kuin varpaat. Kauheaa! En minä tarkoittanut, en minä osaa ohjata taloja ja sit se vaan lensi minne sattui ja tums. Älä ole huolissasi. Hän on vuosikausia pitänyt kaikkia heitä palloissaan ja käyttänyt heitä orjina. Koko Otsmaa pelkäsi häntä. Otsmaa. Nyt Munskotit ovat vapaita ja ikuisia! Ei tarpeen laulaa uudelleen. Se on niin hienoa, että parasta jättää yleisön nälkäiseksi. Kuka sinä sitten oikein olet? Minä olen pohjoisen noita. Tulen Villikkien punaisesta maasta. Noita! Mikä paikka tämä oikein on? Noitia ja munskotteja. Nyt he otetaan lopeta. Munskottien kaupunki, täältä löytyy maan kaasuunkin. Maailman kuuluvuus kotti, täällä edustaa Munskotti. Hei, katsokaa! Tuolla on lisää ihmisiä, jotka haluavat kuulla teidän laulunne. Menkää, he odottavat teitä. Oletko sinä ihan oikea noita? Olenpa hyvinkin, mutta minä olen hyvä noita. Kaikki ihmiset rakastavat minua. Ai. Minä kuulin, että kaikki noidat on pahoja. Ja rumia. Voi! Tuo ei pidä ollenkaan paikkaansa! Otsmaassa oli kaikkiaan 4 noitaa. 2 hyvää ja 2 pahaa. No, nyt on jäljellä enää 1 paha noita. Eli lännen noita. Lännen noita kuuntelee. Hänen sisarensa, idän ilkeä noita, oli niin vanha, että hän kuivui auringossa kokonaan kasaan. Jäljellä on vain kengät. Nämä hopeiset kengät ovat nyt sinun. Ai. Ota. Idän noita oli kovin ylpeä näistä kengistä. Niissä piilee jokin aivan erityinen taika, mutta en koskaan saanut selville, että mikä. Ole hyvä! Oletko nyt onnellisempi kuin olet koskaan aikaisemmin ollut? No nämä kengät ovat kyllä tosi hienot ja imaltavat. Ja tämä
paikka on tosi erikoinen. Mutta minä kaipaan kotiin. Emtat ja Henrisetä ovat meistä jo varmasti tosi huolissaan. Jos sinä kerran olet kiltti noita, niin etkö sinä voisi auttaa meitä palaamaan kotiin? Ei, en minä pysty sinua auttamaan. Mutta Ots pystyy. Ots? Kuka on Ots? Ots on mahtava velho, joka hallitsee täällä. Hänen mukaansa on koko maa nimetty. Hän on taikureista mahtavampi kuin ne muut yhteensä. Ai, tässä hän on. Voi kiltti noita, etkö sinä voisi viedä meitä hänen luokseen? Hän asuu Spartaskaupungissa. Se on kaukana täältä. Mutta löydät sinne helposti. Seuraat vain keltatiilistä tietä. Keltatiilistä tietä. Onnea matkaan, Dorothy. Sinuna vaihtaisin nuo vanhan kulahtaneet kengät uusiin hienoihin hopeakenkiisi. Keltatiilinen tie. Etsi keltatiilinen tie. Mikä täällä? Dorothy, hopeakengät! Ne saattavat auttaa matkallasi. En minä näe mitään keltatiilistä tietä. Näetkö sinä? Hei. Miten me voidaan seurata jotain, mitä me ei edes nähdä? Voi. Hyvästi, Dorothy! Hei! Odota! Ei älä jätä meitä tänne! Muista hopeakengät! Voi Toto! Mitä me nyt tehdään? Voi kuinka tämä Ots osaisi auttaa meitä ja päästäisiin takaisin Kansasiin. Keltatiilinen tie. Hei! Noita sanoja, että näissä kengissä piilee jokin taika. Pitäisiköhän minun laittaa nämä jalkaan? Joo. Mitäköhän taikaa näissä kengissä voisi olla? Ne ovat kyllä tosi hienot, eikö oo? Hei, katsomaanpa. Keltatiilinen tie. Sehän oli aivan tuossa. Miksi ette te heti sanoneet? Nyt me voimme mennä. Mennään tapaamaan itse suurta Otsia. Tule. Mennään. Seuraa keltatiilistä tietä, löydän smaragdikaupunkiin. Tätä keltatiilistä tietä, löydän Otsin ihmemaan. Taika hopeisten kenkien, meidät kotiin ehkä vie. Seuraa keltatiilistä tietä, suuren Otsin ihmemaan. Toto! Näitkö sinä tuon? Ihan kuin tuo Variksen Beatti olisi kapsinut meihin. Ei. Minä näin varmasti harhoja. Sehän on ihan rakennettu. Eihän se nyt... Katso! Nyt se ihan selvästi katsoo minuun, eikö katsokin? Miten? Epätavallista. No, kaikkea nyt on elämässä melko epätavallista ennen kuin siihen vaan tottuu. Uskoitko sinä? Kyllä minä puhuin. Tai ainakin uskoisin puhuneeni, mutta minulla ei ole ollenkaan aivoja. Joten on ihan mahdollista, että en edes puhunut. Kyllä sinä puhuit. Minä kyllä kuulin ja... Ei. No se on kyllä huojentava uutinen, hyvä neiti. Dorothy. Hauska tavata teidät molemmat. Minä nostaisin hattua tervehdykseksi, mutta tässä asennossa on hieman vaikea liikuttaa näitä käsiä. Olisiko sattumoisin kysyä, että jos te, hyvä neiti Dorothy, voisitte irrottaa minut tästä kepistä? Valitettavasti olen ollut jo tovin aikaa melko riippuvainen. Ainakin tiedän miltä lipuista tuntuu. Paikka. Hetkinen.
valmis? No hei. Kiitoksia. No niin. Ja hyvä neiti Dorothy. Minä olen Variksen pelättipalveluksessanne. Saisiko tiedustella, mihin te kaikki olette matkalla? No me olemme matkalla Smaragdikaupunkiin suuren Otsin luokse. Aiomme pyytää, että hän auttaisi meidät takaisin kotiin. Jaahas! No, missä tämä Smaragdikaupunki sitten on? Ja kuka on suuri Ots? Mitä? Etkö sinä muka tiedä? Ots on suuri ja mahtava taikuri, joka osaa taikaa mitä vain. No, valitettavasti minä en tiedä yhtään mitään. Mutta minulla ei ole niitä aivoja ollenkaan. Siksi en ajattele, eikä tiedä ajattele. Oikeastaan tiedän vain sen, että en tiedä mitään. Olen tosi pahoillani puolestasi. Luuletko, että jos minä tulisin sinun mukaasi, niin tämä Ots voisi antaa minulle aivot, vaikka ihan pienet? Ihan varmasti. Ja vaikkei hän voisikaan, niin ei tilanteesi siitä ainakaan kovin huonontuisi. No ei missään nimessä. Kun minulta on siis kokonaan rakennettu ohjelmisto, eikö se haittaa minua ollenkaan? Koska minua ei ole sattunut. Ei haittaa vaikka astuisi varpailleni tai pistäisi minua neulalla. Ei tunnu yhtään missään. Mutta en halua, että minua kutsutaan typeräksi. Se satuttaa. Sen tähden minä olen useimmiten hiljaa. On parempi pitää suunsa kiinni ja näyttää typerältä, kuin avata se ja poistaa kaikki epäilykset asiasta. Kuka sinua on typeräksi sanonut? Minut rakensi eräs maanviljelijä. Hän laittoi minut tikun nokkaan roikkumaan ja kantoi maissipellolle. Työnäni oli pelottaa varikset pois maissipellolta. Mutta varikset eivät pelänneetkään minua. Ne vaan nauroivat ja huusivat, että kaikki näkevät, että minä olen vain oljilla täytetty typerä nukke. Ja sitten ne söivät pois kaikki maissit. Minä tunsin itseni niin kovin typeräksi. Tule meidän mukaamme. Minä tein kaikkeni, että sinä saat aivot. Olen varma, että Otso saa auttaa sinua. Niinkö? Minä voin suojella teitä matkavaaralta, koska minuahan ei voi satuttaa yhtään mitenkään, paitsi tulitikuilla, joita itse asiassa pelkään melko paljon. No minä lupaan, ettei minulla ole yhtään tulitikkua. Empati ei ikinä antaisi minun leikkiä niillä. Mennään! Nyt me menemme tapaamaan, Otsi velhoa mahtavaa. Koti-ikävä painaa mieltä. Ilman taikoja eksyy tieltä, aloittaa iso ja mahtava velho. Otsi taikureista parhain, nyt me menemme tapaamaan, Otsi velhoa mahtavaa. On tärkeää tarkastella tätä fenomenologista diskurssia ottaen huomioon kognitiivisten ja epistemologisten rakenteiden vuorovaikutukset, mikä mahdollistaa merkityksen dekonstruktion suhteessa postmoderniin kulttuuriseen hegemoniaan. Hetkinen! Me laulemme niin innolla, että tajunnut katsoa tietä, missä me nyt olemme. Eikös koirilla ole hyvä suuntavaisto? Toto, tiedätkö sinä mihin meidän pitäisi mennä? Ei Toto tunne tätä maailmaa ollenkaan. No, minulta nyt on turha kysyä, kun olen vaan tällainen tyhjäpää. Mutta tuo näyttää siltä, että saattaisi tietää asioista jotakin. Kovin erikoisen näköinen otus. Hyvää huomenta! Hyvää huomenta itsellenne ja kaikille läsnäolijoille. Minä toivon, että te nautitte kokonaisuudessanne erinomaisesta terveydentilasta. Sallinette, että ojennan teille käyntikorttini. Professori E.S. Sirkka L.K. Kyllä vain. Hyvät
kouluttelijasta kysyä, mitä tuo LK-nimesi lopussa tarkoittaa? No kyseinen initialismi LK tarkoittaa tietysti, että olen läpikotaisesti koulutettu. Miten typerä kysymys. Aivan. No entäpä voisiko minä kysyä, että mitä tämä ES tarkoittaa? ES! Se tarkoittaa, että olen erinomaisesti suurennettu. Olette erinomaisesti suurennettu. No mutta tottahan mieleenne juolatti, että olen sentään useita tuhansia kertoja suurempi kuin yksikään ennen näkemänne heinäsirkka. Näin ollen on siis aivan ilmiselvää, että olen erinomaisesti suurennettu. Eikä minua voida missään tapauksessa luokitella tavanomaisiin hyönteisiin. No eli taatusti. Olette ehdottomasti suurin ja puheliain hyönteinen, jota olet koskaan tavannut. Me olemme matkalla Maraktikaupunkiin. Joskin tietysti on rehellistä, että näin kertomukseni aluksi myönnän syntyisin olevani aivan tuiki tavallinen heinäsirkka. Mutta sallimus, se valitsi minulle suuremmoisemman kohtalon. Vaikka yhtään mitään tiedäkään, niin arvelen, että tästä saattaa tulla vähän pidempi tarina. Käydään istumaan. No, eräänä päivänä minä ryömin pesäni lähellä sijaitsevasta kahden välisessä kolossa erääseen kouluun sisään. Kuuntelin siellä yhden professori Nouvi Toolin luentoja, joita hän piti oppilailleen. Join janoisena kristallinkirkkaan tiedon ehtymättömästä lähteestä. Kovin runollista. Mutta Italiassa, siis me olemme menossa... Vaan yksikään heistä ei ollut niin nöyrä ja tarkkaavainen oppimaan kuin pieni ja huomaamaton sirkka. Ja näin ollen saavutin tietovarainnon, jota voisi kutsua yksinkertaisesti ihmeelliseksi YI. Ja sen vuoksi kirjoitan myös käyntikortteihini LG, eli lepikotaisesti köylytetty. Kiitos tästä vastauksesta kysymykseen, jota en muista, että olisimme edes esittäneet. Sen sijaan olisimme tiedustelleet. Eräänä päivänä sattui jotain, mikä muutti elämäni peruuttamattomasti. Tämä tarina vaan jatkuu vielä. Eräänä päivänä professori Nouvi Tool huomasi minut, asetti minut jonkinlaisen laitteen alle, näyttääkseen oppilaille, minkälaisia me heinäsirkat olemme. Huomasin olevani heijastettu valkokankaalle, erinomaisen suurennettuna. Ja koska olen läpikotaisesti koulutettu ja sivistynyt, niin nousin tietysti pystyyn ja kumarsin kohteliaasti, kas näin. Avasin suuni ja sanoin heille, hyvää päivää arvoisa akatemia. Tekoni, se yllätti heidät täysin. Professori Nouvi Tool huusi kauhusta, ryntäsi ulos luokkahuoneesta ja oppilaat seurasivat häntä sekavassa tilassa ja minut jätettiin yksin luokkahuoneeseen, joskin yhä erinomaisesti suurennetussa tilassani. Ja niin, minä tein ratkaisuni ja kävelin tyynesti ulos yhä erinomaisen suurennettuna. Toden totta! En ole kuunnella onnittelemassa itseäni! Olenhan sivistyksen verikuva, oppineisuuden airut ja eittämättä yksi maailmanhistorian merkittävimmistä hyönteisistä. Niin aivan. Mutta me olemme itse asiassa matkalla Maraktikaupunkiin tapaamaan suurta Otsia. Hän auttaa meidät kotiin ja antaa variksen perättimelle aivot. Niin ehkä sinä voisit tulla mukaan, niin hän voi auttaa sinuakin. Niin auttaa minua? Missä? Minähän olen täydellinen. Suonette anteeksi, mutta en voi liittyä mukaan, sillä pidän aivan tuota pikaa luentosarjan valikoidulle yleisölle aiheesta erilaisia tapoja väittää tietävänsä enemmän kuin muut. Ehkä Otso olisi voinut antaa sinulle vaikka vähän löytyä. Luentosarjani ensimmäinen osa, monimutkaiset ja ympäripyöreät lauseet hämäyksen välineenä, se alkaa aivan tuota hyvää. Ystävät, teidän seuranne on ollut mieletön lahja, jonka muisto säilyy ikuisesti sydämessäni sen kalleimpana aarekampiona. Hyvästi siis! Au revoir! Arrivederci! Auf Wiedersehen! Sayonara! Adios! Goodbye! Ja näkemiin! No, hänhän oli melko... Niin oli. Ja emme edes muistaneet kysyä reittiä Maraktikaupunkiin. Joku hän meni! Minä luulin, että sinä olet koriste. Oletko sinä oikea? Oikea, väärä,
mistä näistä tietää? Lähinnä minua kannetaan mukana kainalossa, koska minä kadotin minun vartaloni kuolettavana aavikolla. Minä olen näin rakennettu ja sitten oikeaksi taidottu. Ai rakennettu! Mikä sattuma? Minutkin on rakennettu! Onko sinulla aivoja? Aivoja, eipä ei se minua haittaa, minä sellaisia kaipaakaan. Lähinnä minä kaipaisin jotain, mikä estäisi sen, että minun pääni, joka on nykyään muuten minun ainoa osani, toisinaan mätänee. Tämä on jo minun 4. pääni. Kurpitsasesongin ulkopuolella on toisinaan vaikea löytää hyvää päätä. Kuulostaa siltä, että meillä on aika paljon yhteistä, kun tämä minunkin vartalo jaetaan. Ilopäivän ratkaisu. Minä olen kulkenut professori Sirkan matkassa jo hyvän tovin, mutta nyt hän kyllä näyttäisi unohtaneen minut. Ehkäpä se on hyvä. Hän on kovin... anteeksi. Minä unohdin esitellä itseni. Minä olen Jaakko Kurpitsapää ja minut rakensi ystäväni Tip Hillikkien maasta. Hauska tavata! Minä olen Variksen Melät ja minut rakensi eräs maanviljelijä Munskottien maasta. Ai hyvänen aika! Emmehän me sitten voi ymmärtää toisiamme. Minä puhun Hillikkien kieltä ja sinä puhut Munskottien kieltä. Mehän emme siis missään tapauksessa pysty keskustelemaan keskenämme. Olet aivan oikeassa! Emmehän me voi toisiamme ymmärtää. Me tarvitsisimme jonkun tulkin. Jonkun, joka puhuu sekä killikkien että munskottien kieltä. Voisikohan professori Sirkka toimia tulkina? Hän on kovin koulutettu. Miten harmillista! Olisi ollut niin mukavaa vaihtaa muutama ajatus kohtalotoverin kanssa. Vai, minä en ymmärrä ollenkaan mitä sinä sanot. Kuinka sääli. Olisi ollut mukavaa vaihtaa muutama sana kohtalotoverin kanssa. Minä ymmärtäisin sanaakaan mitä sinä puhut, niin minä kysyisin tietä Smaragdikaupunkiin. Jos minä ymmärtäisin, että mitä sinä kysyisin, minä kertoisin sinulle, että tie Smaragdikaupunkiin, se löytyy tuolta päin. Jaakko! Jaakko! Oh, siellähän sinä olet, moi! Miten kuvitteletkaan, että voisin pitää maailmankuuluksi tulevan luentoni ilman uskollista avustajaani? Mentiin! Näkemiin! Oli ilo tavata, kohtalotoveri! Näkemiin! Oli mukava tavata! Harmi, ettemme voineet ymmärtää toisiamme! Oletko sinä nyt ihan varma, et puhu sekä munskottien että killikkien kieltä? En tietääkseni. No kun minusta kuulosti siltä, että ne olivat aivan sama kieli. Todellako? Jos asia on niin, niin sittenhän minä olisin voinut toimia oman itseni tulkkina. Minä vain oletin, että me puhumme eri kieltä, koska tulemme eri puolelta Otsin valtakuntaa. Kuinka typerää! Ei älä huoli. Kuka tahansa olisi voinut tehdä tuollaisen virheen. Sitä paitsi Jaakko näytti meille suunnan Smaragdikaupunkiin. Se löytyy tuolta. Missä Toto on? Minä laitoin sen reppuun nukkumaan. Se pysyy siellä paremmin. Jatketaan matkaa. Nyt me menemme tapaamaan. Otsi velhoa mahtavaa. Koti-ikävä painaa mieltä. Ilman aivoja auttaa iso ja mahtava velho. Otsi taikureista varmain. Me vain menemme tapaamaan. Otsi velhoa mahtavaa. Kuuletko sinä tuota? Ai mitä? Niin tuo! Se kuuluu tuolta päin. Mennäänkö katsomaan? Valititko sinä? Minä valitin! Auttakaa! Minä olen ruostunut eikä pysty liikkumaan. Tietysti. Miten me voimme auttaa sinua? Hae öljykannuja. Rasvaa minun niveleni. Ne ovat ruostuneet niin pahasti, että minä en pysty liikkumaan enää ollenkaan. Mutta jos sinut öljytään oikein hyvin, niin minä olen kohta taas aivan kunnossa. Hei! Tuolla on öljykannu!
kasvaa ensin nilkkani, että sitten liikutaan häätäni ja sitten vasta niveleni. Hyvä, kiitos. Oi. Kiitos. Kiitos. Minä olin niin kauan liikkumatta, että minä ruostuin. Olen pitänyt tätä kirvestä ilmassa siitä lähtien, kun ruostuin. Tuntuu hyvältä vihdoinkin laskea se alas. Tarvitsetko öljyä vielä johonkin? Minä uskoisin, että tämä riittää, kiitos. Kyllä. Minä olisin voinut jäädä ikuisiksi ajoiksi seisomaan tuohon paikoille, ne ellette te olisi sattuneet paikalle. Te olette pelastaneet minun henkeni. Me olemme matkalla tapaamaan suurta Otsia Smaragdikaupunkiin. Niin, minä aion pyytää häneltä apua, että pääsen takaisin kotiin ja varitsen perätti hallaa aivan. Aika ja pienet. Luuletteko te, että tuo Ots voisi ehkä antaa minulle sydämen? Jaa, sen luulisi olevan ihan yhtä helppoa, kun antaa aivot varitsen perättimelle. Siinä tapauksessa, mikäli te sallitte, niin minä lähden teidän mukaanne Smaragdikaupunkiin pyytämään Otsilta apua. Tule ihmeessä! Mennään! Mennään! Hetkinen. Öljykannu. Minä tarvitsen sen, mikäli alkaa taas sataa ja minä ruostun jälleen paikoilleni. Pieni hetki vain. Kiitos. Sitten mennään. Nyt me menemme tapaamaan, Otsin velhoa mahtavaa. Ja kun ei ole sydäntä, eikä rakkauden tunnetta, auta iso ja mahtava velho, Otsin taikureista parhain. Nyt me menemme tapaamaan, Otsin velhoa mahtavaa. Mikset sinä vain kiertänyt minun jalkaani? No, koska minulla ei ole aivoja, en minä ymmärrä. Siksi minä olen menossa tapaamaan suurta Otsia. Eivät aivot ole maailman tärkein asia. Ahas, onko sinulla aivot? No ei, mutta aikoinaan minulla oli aivot ja sydän. Kentuani molempia. Ottaisin taas paljon mieluummin sydämen. Mitä? Miksi ihmeessä? Minä olin muinoin rakastunut. Ihanaa ja kilttiin munskottityttöön. Minä rakastin häntä syvästi. Vaikkakin hän alkoi aina laulamaan, kun minä sanoin hänen nimensä, mutta ei se minua haitannut. Minusta se oli kaunista. Mutta asui ilkeän vanhan Akan kanssa, joka ei halunnut luopua vangistaan ja halusi estää avioliittomme. Miten surullista. Eräänä päivänä Akka pyysi apua idän ilkeältä noidalta, joka noitui minun kirveeni. Ja sitten yhtäkkiä kirve luiskahti ja pilkkoi minut palasiksi. Onneksi Munskottikylän peltiseppä auttoi minua ja takoi minulle pellistä uuden vartalon. Uudet peltiset jalat ja peltiset kädet ja peltisen pään. Mutta sydäntä, sitähän ei minulle tahtonut. Ja niin minä menetin kaiken rakkauteni Munskottityttöäni kohtaan. Hän varmaan edelleen elää siellä jossain sen kauhean Akan kanssa ja odottaa minua. Minä pystyn kuuntelemaan näin surullisia tarinoita. Sitten yhtenä päivänä minä jouduin rankkasateeseen. Minun nivelleni ruostuivat ja minä jäin tänne metsään seisomaan kokonaisen vuoden ajaksi. Vuoden tässä seistyäni minä ymmärsin, että suurin menetys on kyllä ollut minun sydämeni menettäminen.
Uskallaki purra! Iso villipeto ärisemässä pienelle tytölle! Häpeä! En purru! En edes meinannut! Et purru, mutta ärisit! Niin, minä kyllä kuulin. Ja minä näin. Ei kukaan ei kulje läpi tästä! Minä olen hirmuinen leijona ja jos yritätte tulla lähelle, niin minä näytän teille kykyrevät tenten ja haaret sumpaani. Mitkä? Tarkoitan siis tietenkin terävät kynteni ja suuret hampaat. Ihan vapiset! Ei, en suinkaan. Tässä vaan lämmittelen lihaksiani, jotta pystyisi sitten paremmin hyökkäilemään. Sinä taidat olemaan suuri pelkuri! Minä... No niin, olen. Olen aina ollut pelkuri, mutta minkä minä sille voin? Mutta miksi sinä olet pelkuri? No se on arvoitus minullekin. Olen varmaan syntynyt pelkuri. Minä luulin, että kaikki maailman leijonat ovat rohkeita. Niin kaikki luulevat. Leijonahan on eläinten kuningas. Olen huomannut sen, että kun karjun tarpeeksi lujaa, niin silloin kaikki säikähtävät ja juoksevat karkuun. Ei kukaan huomaa sitä, että niiden pelkäänkin minä. Ei, eläinten kuninkaan ei tulisi olla pelkuri. No ei niin, mutta en minä voi sille mitään, että kun koen olevani vaarassa, niin sydämeni alkaa tapoa niin hirmuisesti. No mutta se kertoo vain siitä, että sinulla on sydän. Minulla sen sijaan ei ole sydäntä. Ja ilman sydäntä ei voi rakastaa. Minä niin ikävöin minun muskattityttöäni. Minä sydämetön raukka. No niin, älähän nyt sinä muuttu taas paikoillesi. Ja öljykannu! No niin, tänne tulee. Kiitos. Minä olen Fanny Seppelät ja hauska tavata ja palveluksessanne. Totikaan siis yhtään tiedä, miten voisin palvella, koska Fanny Seppelättäryssä pitää olla turkeakin, turkeampi ja vähän kaikessa muussakin, kun ei sinulla ole ollenkaan aikoja. Onko sinulla aika? Luulisin niin. Onnekas! Minä olen matkalla Smaragdikaupunkiin pyytämään suurelta otsilta itselleni aivoja. Ja minä sydäntä. Ja minä, että pääsen takaisin kotiin kanssasiin. Jaa. Hei, luuletteko, että Otsi voisi ehkä antaa minullekin rohkeutta? Joo, ihan varmasti. Otsa saa taikoa, mitä vaan. Siinä tapauksessa minä tulen mukaan, jos sallitte. Pystyn varmasti ainakin teeskentelemään, että voin suojella teitä matkan vaaroilta. Tietysti vois tulla. Mennään. Me menemme tapaamaan, osin velhoa mahtavaa. On täynnä aatoja, kun on maailman rohkeutta. Ota iso ja mahtava velho, Otsi taikureista parhain. Vanhiksina siksi, koska hän tekee taikojaan. Me menemme tapaamaan, osin velhoa mahtavaa. Ja te voitte sillä aikaa mennä väliajalle. Matka jatkuu sen jälkeen. On ihmeellinen maa, ei sinne noin vaan mennä. Ei autolla, ei laivalla, ei lentokoneella. On ihmeellinen maa, tuuli ja sateen takana. Mitä tapahtuu?
Siis mitä tapahtuu? Kuka nauraa ja kaikki piiloon! Mutta en minä näe ketään. Eikä minä kuule mitään. No on siitä huolimatta syytä olla varovaisia. Jokin nimittäin haisee. Katsokaa! Tuon täytyy olla Smaragdikaupunki. Wow! Onpa se upean näköinen! Me olimme näin lähellä, emmekä huomanneet mitään. Ehkäpä se ääni tuli kaupungista. Oi Toto, nyt mennään tapaamaan itse Otsia. Hyvä on. Toivottavasti heillä on jotakin syötävää. Minulla on kauhea nälkä. Meidän puolustaminen kun on sen verran rankkaa työ. Ja katsokaa, portti, koputetaan siihen. Mitä asiaa? Me haluaisimme tulla sisään Smaragdikaupunkiin. Menkää pois! Mitä kummaa? Jos minulla olisi aivot, niin minä saattaisin ajatella, että tuo oli suorastaan epäkohtelias. Annas kun minä yritän. Ystäväni tarkoitti sanoa, että hyvää iltaa ja me tulimme tapaamaan itse suurta Otsia. Otsa ei tapaa ketään! Menkää pois! Minulla olisi sydämi. Se olisi varmasti nyt kovin loukkaantunut. No minun vuoroni. Teillä taitaa olla siinä luukussa jotakin vikaa, kun se menee koko ajan jotenkin kiinni vähän hassusti. Itselläsi on varmasti päässä jotain vikaa, kun et tajua luovuttaa. Ots on mahtava ja kauhea. Ja jos te olette tulleet tänne vaivaamaan häntä jollakin vähäpätöisellä ja typerällä asialla, niin hän suuttuu ja tuhoaa teidät siinä samassa silmän räpäyksessä. Ei, mutta kun kyseessä ei ole tyhänpätöinen eikä väperä asia! Tuossa ei ollut mitään järkeä. Hyvästi! Kuulitteko? Ots voi tuhota meidät, minä lähden kyllä lipettiin nyt! Anteeksi nyt vain, mutta tämä asia on tosi tärkeä. Sitä paitsi meillä on sanottu, että Ots on hyvä velho. Niin hän onkin! Ja hän hallitsee Smaragdikaupunkia viisaasti ja taitavasti. Mutta tyhjän toimittajien kohtaan hän on hyvin ankara. Menkää pois! Odota! Kun pohjoisen noita lähetti meidät. Katso, minä sain häneltä tällaiset kengät. No, mutta olisit heti sanonut! Tervetuloa Smaragdikaupunkiin! Minä olen portinvartija ja vien teidät tapaamaan suurta Otsia. Mutta ensin on kaikkien saatava silmälasit, sillä Smaragdikaupungin kirkkaus ja loiste sokeuttaa teidät ilman laseja. Jopa niiden, jotka asuvat Smaragdikaupungissa, on pidettävä näitä päivin ja öin. Minun on paras viedä sinut rekkuun nukkumaan. Odottakaa tässä! Minä kerron suurelle Otsille saapumisestanne. Hei, oletteko te nyt ihan varmoja tästä? Kuulitte kyllä, Ots voi tuhota meidät rälvän tipäyksessä. Minä voin olla kyllä pelkuri, siinäkin on kyllä puolensa siinä elämässä. Ei! Me olemme nyt täällä, eikä kukaan mene yhtään mihinkään. Olen varma, että Otsi saa auttaa meitä kaikkia. Harkean on tehnyt kaikesta ihan vihreää. Sinäkin olet muuttunut ihan vihreäksi sen jälkeen, kun saavuit portista sisään. Se on varmasti jokin taika. Minäkin näen vain vihreää. Jopa pelturileijonan turkki on aivan vihreä! Mitä? Ei, oliko minä vihreä? Kauhean pelottavaa! Hei, olkaa hiljaa! Käykää sisään. Minä olen suuri ja kauhea Ots! Keitä te olette ja miksi olette tulleet luokseni? Minun nimeni on Dorothy Gale, Kansasista ja repussa nukkuu koirani Toto. Olen tullut pyytämään, että autat meidät takaisin kotiin. Hyvää päivää, suuri pää! Minä olen Variksen Pelatti. Minut on rakennettu kokonaan olkista. Ja tulin anomaan, että laittaisitte minulle aivot päähän olkien sijasta. Jahas minun vuoroni. Hyvää huomenta. Vai onko kenties sittenkin ilta?
Konteeksi kovasti! Tarkoitan anteeksi kovasti! Oi, luuri ja soistava! Tarkoitan suuri ja loistava ylimyksenne! Minä olen pelkuri leijona ja tulin anomaan teitä ihan pikkiriikkisen lisää rohkeutta, jotta voisin olla se eläinten kuningas, joksi kaikki minua kutsuvat. Ei sen enempää! Kiitos ja anteeksi teidän armoitettavuutenne! Miksi minun pitäisi tehdä teille tällaisia palveluksia? Te olette viisas ja eikä kukaan muu osaa auttaa meitä. Mistä sinä sait nuo kengät? Pohjoisen noita antoi ne minulle. Sinä olet se tyttö, joka surmasi idän ilkeän noidan. Se oli vahtikko. Mikäli haluat, että autan teitä, niin minä tarvitsen vastapalveluksen. Mitä meidän pitäisi tehdä? Surmata lännen ilkeää noita. Emme me voi. Jos haluat takaisin kotiisi, teet tämän. Sinä surmasit idän ilkeän noidan ja sinulla on hopeakengät, joista piilee voimakas lumo. Tässä maassa on jäljellä enää yksi ilkeä noita, ja kun hänestä on päästy, minä hoidan sinut takaisin kotiin. Teen sinusta niin urhean, että kaikki eläimet kunnioittavat sinua. Annan sinulle aivot ja sinulle sydämen. Mutta miten me voisimme surmata noidan? Mikäli haluat takaisin kotiisi, teet tämän. Muista, että noita on suunnattoman ilkeä ja ansaitsee tulla surmatuksi. Mene! Älkääkä tulko tapaamaan minua ennen kuin olette suorittaneet tehtävän. Olen puhunut. Paitsi että, muistakaa, että noita on paha ja kiiva, eikä varmaankaan alistu helposti yrityksiinkään. Olkaa siis varovaisia. Olen puhunut. Ai niin se vielä, että pitäkää reittiä aina kohti länttä, jonne aurinko laskee, niin löydätte hänet varmasti. Olen puhunut. No niin, se siitä. Minusta ei tule ikinä rohkeaa. Sinä saat heittää hyvästi munskottitytöllesi, sinä pysyt aina aivottomana tollona ja sinun on parempi alkaa etsiä kotia täältä. Kodista puheen ollen minä sain. Ei, odota. Minä haluan nyt kotiin. Minä aion ainakin yrittää. Ja minä tulen sinun mukaasi. Vaikka ei minusta varmaan mitään hyötyä ole, kun olen tällainen tyhjäpä. Minulla ei ole edes sydäntä noidan vahingoittamiseen, mutta jos te lähdette, niin minä tulen varmasti teidän mukaanne. Niin, mutta... No hyvä on, kai minäkin sitten tulen, mutta... Olen liian pelkuri kohdatakseni noitaa. Totta. Anteeksi, mutta mikä tie vie lännen noidan luokse? Ei ole mitään tietä. Kukaan ei koskaan halua mennä siihen suuntaan. No miten me sitten löydämme ne noidan? Ja se on helppoa. Menette vain Lännenmaan rajan yli. Noita hallitsee sitä. Heti kun Lännennoita huomaa, että olette vinkkölöiden maassa, hän etsii teidät käsiinsä ja tekee teistä vankeja. Ja uskokaa kun kerron, hän huomaa teidät välittömästi kun astutte Lännenmaan rajan yli. Onnea matkaan! Oletteko valmiina? Sitten mennään. Nyt me menemme surmaamaan lännen noidan pelottavan. Hän on noidista kaikista ilkein, iso kauhu todellinen. Siis iso ja kauhea noita, maailman noidista kaikista ilkein. Kaikkia henkilöitä varoitetaan uskaltautumasta tälle aavikolle. Ai mitä sanoit? Hei! Seis! Älkää liikuttako hiussuortuvaakaan! Mitä? Ei kun, mitä? Me joudun valitettavasti kertomaan, että me olemme saapuneet kuolettavalle aavikolle. Mitä se tarkoittaa?
Surmaava hiekka muuttaa kaiken elollisen silmän räpäyksessä tomuksi. Älä astu hiekalle. Tämä ei ole hyvä, tämä ei ole nyt ollenkaan hyvä. Mennään takaisin, kääntykää! Hiekka on levinnyt taaksemme, me olemme jumissa! Hei, älkää tönikö! Jos joku meistä kaatuu, niin hän muuttuu heti tomuksi! Pysy omilla jaloillasi, pelkurileijona! Tai me molemmat kaadumme! No, pitäkää minusta kiinni! Hei, älkää sittenkään, ottakaa syliin! Sinä et voi tulla minun syliini, pelkurileijona! Minä olen metallia, mutta en mikään kiipeilyteline! Miten me pääsemme täältä ikinä pois? No, emme yhtään mitenkään. Meidän täytyy nyt vaan odotella, että aavikko taas vetäytyy. No, kauankohan siihen menee? Pari tuntia tai pari vuotta. Pisimmillä on mennyt ehkä 12 vuotta. 12 vuotta! Se aika menee ihan hujauksessa, kun vaan keskittyy ajattelemaan kaikkea mukavaa. No se saattaa ehkä päteä sinuun ja peltimetsuriin, mutta minä ja Toto ja pelkurileijona, me olemme lihaa ja verta ja meidän pitää välillä syödä ja nukkua. Ai niin. Ei, en ole vielä valmis kuolemaan! Hei, mikä tuo? Onko se Keiju? Miten se voi liikkua aavikolla näin, ilman että se muuttuu tomuksi? En voi olla tuijottamatta häntä. Minusta tuntuu ihan kuin olisin unessa. Hei, minä taidan tietää kuka tuo on. Hän on niin kovin loistava. Tuo on polikromi eli sateenkaaren tytär. Sateenkaaren? Miten se voi olla täällä? Minäkin olen kuullut heistä. Joskus sateenkaaren tyttäret leikkivät niin lähellä reunaa, että saattavat horjahtaa alas. Kauhea! Onko hänkin eksynyt? Ei ollenkaan. Jossain päin maailmaa on aina sateenkaari. Hän vain odottaa, että sadepilvi ja auringon sade taas kohtaavat ja hypähtää kyytiin. Hei! Hän näyttää meille tien pois kuolettavalta aavikolta. Hypätkää vaan täsmälleen samoihin kohtiin, missä hänkin kulkee. Herätkää, kaverit! Minä luulen, että me olemme turvassa! Mihin hän meni? Sateenkaaren tytär! Hän on jo poissa. Oi, olisin halunnut kiittää häntä. Hän oli kyllä kovin loistava. Kuin elävä auringonsade. Tämä maa on kyllä kovin erikoinen. Me voimme nyt jatkaa matkaa. Valmiina. Nyt me menemme surmaamaan, lännen noidan pelottavan. Hän on noidista kaikista ilkein, iso kauhu todellinen. Iso ja kauhea noita, maailman noidista kaikista ilkein. Hei! Me olemme saapuneet Lännenmaan rajalle. Näettekö, miten maa muuttuu tummaksi? Tästä astuessamme me olemme noidan armoilla. Minua hieman hermostuttaa. Juu, söisin mieluummin omat varpaani, kun menisin tuonne. Ystävät, ymmärrän, jos te haluatte jäädä tänne. Mutta minun ja Toton on jo aika päästä kotiin. Hyvä on! Jos jokin yrittää meitä pelotella, niin minä puolustan. Tämä on suuri askel pelkurileijonalle, joskin aika pieni eläinkunnalle. Koska on taantuma valtakuntaan ilman kutsua. Te ette selviättää pelossa. Minä teen teistä orjiani. Yksi on tehty pelistä, yksi omista, yksi on pikkutyttö ja yksi leijana. Ei teistä ole orjiksi.
Ehkä muutan teidät pelkäksi savuksi ja hiekaksi. Tai teen teistä keittoa. Apua, minä en tahdo olla keittoa! Pysykää yhdessä! Minä pelastan meidät! Missä se on? Ette kakke, tulta liekkiä rakke. Kulta! Mitä minun kuulin pelkoni? Tuvesta tehty seinä! Mariksen pelasti kaukana tai nyt tuosta tuhta takaa! Mennä se haakeli alkavat saavuttaa! Näin suuri tulipalo eikä tunnu ollenkaan lämpimältä! Kuinka lämpimältä täällä pitäisi tuntua? Minä olen kohta liekeissä! Peltimetturi, mitä sinä teet? Pysy kaukana! Minä olen pellissä valmistettu! Tuli ei voi vahingoittaa minua, mutta pysykää te siellä! Hetkinen! Minä taistelin tulta vastaan ja se katosi! Ei se ollut totta! Se on pelkkää savuverkoa! Sinä pelastit minun henkeni! Senkin pikkudilkit, mitä sanotte tästä? Hilhol hillo! Myrskyvesi! Ja kylmää sellaista! Paljon vettä! Apua! Minä ruostun! Minä en voi enää liikkua! Hyvästi julma maailma! Minä en voi enää! Ei tämä tunnu yhtään edes paralta! Ei tämä ole vettä! Tämäkin oli pelkkää harhaa! Sinä voit liikkua aivan hyvin! Kahvas! Minähän liikun aivan tavallisesti. Eteenpäin, kaverit! Ei tuollahan on! Senkin touhukvarteetti, miksi ette jo luovuta? Minä olen taipunut parhaat aikani. Luuletteko todella, että voitte päihittää minut senkin räkävallerot? Sissy, sussi, sik, käärykkä, säärykkä, säk, hampaita, kynsiä, röks! Pysykää viivassa! Että kehtaattekin pelotella ystäviäni! Tästä saatte! Ja tästä! Ei siellä ole mitään. Sekin oli vain harhaa. Olen saanut teistä tarpeekseni. Olette vain kakkakikkareita. Hiiseikiröijiä ja hienataistelijoita. Nössö, kissivirri, räsirukke, peltipurkki ja tytön hupakko. Te ette minua voita. Minä? Mitä minä näin? Kengät! Sinulla on hopeakengät! Mistä sinä olet ne saanut? Anna ne heti minulle! En ikinä. Sitten revin ne jaloistasi! Sitten sinun täytyy tulla ensin minun ohitseni! Ja minun! No sehän sopii! Varautukaa heittämään Utsmaalle hyvästit! Seet, suut, sat, sat, sää, käsi, jalat, pää! Mitä tapahtuu? Minä en pysty enää ohjaamaan itseäni! En minäkään! Ei mitä minun tassuni tekevät! Mitä te teette? Lopettakaa! Ei pysty pysäyttämään tätä! Dorothy, sinun pitää mennä meiltä pakoon! Me emme voi tälle mitään! Varo, Dorothy! Minun kädet ja jalat liikkuvat ilman, että minä teen mitään! Päätä ystävistäni heti! Jos näyttää isolta perustaa. Hiljaa senkin ipana! Sano hyvästi maailmalle! Kengät ovat minun! Ei! Sinä et pelota minua! Minä olen vain vanha noita, joka on säälittävä eikä voi olla onnellinen, ellei tee muille pahaa! Minä en aio alistua sinulle! Lopeta! Mitä ei? Mitä sinä olet tehnyt? Minä sulan! Vesi on turmiollista kaikille noinille! Minä sulan! Minä vain halusin, että pääset ystävistäni irti! Dorothy!
Sinä surmasit ilkeän noidan! Sinä tarkoittanut. Sinä pelastit meitä! Minun niin ja itsesi. Mutta minä en halunnut surmata häntä. En tarkoittanut. Älä syytä itsesi, Dorothy. Noita oli ilkeä ja kurja. Hän levitti vain pelkoa ja kauhua. Sinä teit väärin. Sinä vapautit tämän maan kauhean noidan vallasta. Jos saan lisätä, niin sinä olit aika hurjan rohkea. Minähän olisin varmaan juossut karkuun, mutta sinä suojelit meitä kaikkia. Eikä siinä vielä kaikki. Nyt kun noita on poissa, niin Marakki-kaupunki on varmasti iloisin paikka kaikille. Ja me saamme kaikki ne asiat, joita me olemme Kiitos ystävä. Sä olet varmasti oikeassa. Ja nyt mennään takaisin Otsin luokse. Että näin taas Henriselän ja Eltanin. Mitä? Oletteko te taas täällä? Teidän piti mennä tapaamaan lännen ilkeä noitaa. Ja me tapasimme hänet! Ja hän päästi teidät menemään. Ei hän voinut! Hän suli pois. Suli pois? Mutta sehän on mahdotonta. No, joskus asiat saattavat tuntua mahdottomilta, ennen kuin joku vain tekee ne puoliksi. No mutta sehän on hyvä uutinen. Kuka hänet oikein sulatti? No Dorothy! Hyvänen aika. Sinä olet voimakas noita. Hyvä on. Tervetuloa takaisin. Ottakaa lasit kaikille. Laittakaa ne päähän. Äkkiä. Odottakaa tässä. Tämä on niin jännittävää! Miltäköhän tuntuu sitten, kun on aivot? Toivottavasti minä olen edelleen onnellinen, kun joskus tuntuu siltä, että viisaat ihmiset ovat niin täynnä ajatuksia, että unohtaa vaan onnellisia. Minä olen niin onnellinen, että minä saan olla osa tätä ryhmää. Teidän kanssanne minä olen kokenut enemmän iloa kuin koskaan aikaisemmin. Jos minulla olisi sydän, niin minä antaisin sen teille kaikille, koska te olette minun ystäväni. Tämä on uskomattoman jännittävää! Minustahan tulee niin rohkea, että et pelkää enää mitään! Toisaalta, jos et pelkää mitään, niin mistä tiedän, että jotain pelottavaa on tulossa? Toto, me pääsemme kotiin. Meillä tulee sinua ikävä. Käykää sisään. Minä olen suuri ja kauhea Otsi. Keitä te olette ja miksi olette tulleet luokseni? Me olemme tulleet vaatimaan, että lunastatte lupauksenne, oi suuri Ots. Minkä lupauksen? No, te lupasitte auttaa meidät takaisin kotiin sitten, kun ilkeä noita on surmattu. Ja minulle lupasitte aivot. Ja minulle sydämen. Ja minulle rohkeutta! Onko ilkeä noita todella surmattu? On se. Minä sulatin sen ämpärillisellä vettä. Hyvänen aika! Niin nopeasti vielä! Tulkaa luokseni ensi vuonna, sillä minä tarvitsen aikaa ajatellakseni asiaa. Mitä? Eikä sinä lupasit. Teillä on ollut jo ihan tarpeeksi aikaa. Emme me odota enää päivääkään. Teidän on pidettävä lupauksenne! Ehti! Oi kauhistus! Ei kun minä olen suuri ja kauhea Ots! Ette voi pelotella minua! Eikö teidän mielestänne tuossa päässä ole jotain outoa? Se suu ei puhu ollenkaan kuin se. Menkää nyt pois ennen kuin minä näytän! Hetkinen, onko siellä edes ketään? Näytän teille, mitä kaikkia kauheuksia minä voin tehdä ja sitten minä... Haluanko minäkin kokeen? Hei, tähän se lähti irti, mitä siihen? Älä koskeko siihen! Ottakaa se takaisin! Martinvartija, mitä sinä teet?
mua ketään kohtaan. Niin, tai ei pelkää mitään. Pelkäänpä, että olette kaikki väärässä. Minä olen vain teeskennellyt. Ja että sinä olekaan suuri velho. Älä huuda! Joku voi kuulla. Minun luullaan olevan suuri velho. Etkä ole. Mä en sinne päinkään. Olen vain pelkkä tavallinen ihminen. Sinä olet enemmän kuin tavallinen. Sinähän olet huijari! Huijari! Minäkö? Ettäs kehtaat! No hyvä on, näin minä sitten olen. Tämä on kauheaa! Miten minä nyt saan minun sydämeni? Vai minä minun rohkeuteni? Minä minun aivoni! Pyydän! Pitäkää tämä salassa! Minä olen lähtenyt huijaamaan väkeä niin pitkään, että luulin selviäväni siitä. Oli suuri virhe päästä teidät tapaamaan minua. En yleensä tapaa alamaisiani ja siksi minun luullaan olevan suuri ja kauhea velho. Onko sinun nimesi edes Ots? No, hieman. Syntyessäni sain nimen Oskar Zebaot Timoteus Ossian Hermanni Edvard Leevi Otto. Mutta kuka hullu haluaa tuollaisen nimen? Myöhemmin aloin kutsua itseäni Otsiksi, sillä oikeasti nimeni lyhenne on OZ, eli Ots. Ja sitten P-O-H-E-L-O, eli Tohelo. No ymmärrän kyllä miksi lyhensit nimesi, mutta miksi sinä kutsut itseäsi velhoksi? Minä karkasin kotoa nuorena ja liityin sirkukseen. Minulla oli kuumailmapallo, jolla vein ihmisiä lennoille. Eräänä päivänä palloni lähti karkukolle. Toinen autiomaan halki tänne. Kun kansa näki minun laskeutuvan taivaasta, koettivat minun olevan velho. Ja jotta kaikki näyttäisi hienommalta ja kuulostaisi hienommalta, aloin kutsuttua smaragdikaupungiksi. Ja käskin kaikkia käyttämään silmälaseja, jotta kaikki näyttäisi vihreältä. Mitä eikö kaikki sitten ole vihreää? No ei sen enempää kuin missään muuallakaan. Ottakaa lasit pois. Laiseni luulevat, että kaikki täällä on tehty smaragdeista ja jalokivistä. Mutta nyt sinä olet surmannut ilkeät noidat. Voin elää rauhallisesti, eikä minun tarvitse enää pelätä, että noidat saavat selville, että olen vain huijari. Tarkoittaako tämä sitä, että sinä et voi antaa minulle aivoja? Valitan, en minä osaa kuin silmänkääntötemppuja. Mutta kun minä niin kovasti halusin aivot, sinä senkin huijari! Hyvä on! Hyvä on! Katsotaan. Tiedätkö, mistä tietää, että on aivot? No, todistuksista tietysti. Mitäs enemmän todistuksia, sitä suuremmat aivot. Otsmaan hallitsijana myönnän sinulle nyt tutkinnon. Nyt sinä olet virallisesti ETAO ja ATM. ETAO ja ATM! Mitä se tarkoittaa? No, tietysti erinomaisen terävien aivojen omistajaa ja ajattelemistieteiden maisteria. Se on kovin hienoa, mutta entäs minun rohkeuteni? Älä vaan sano, että olen tullut tänne ihan turhaan! Otsmaan hallitsijana myönnän sinulle maan korkeimman mitalin suuremmoisesta rohkeudesta taistelusta ilkeitä noitia vastaan. Todistetusti rohkea. Kunnia mitalin rohkeudesta ajatellaan. Mutta entäs minun sydämeni? Oletko varma, että haluat nyt sydämen? Sydämet voivat särkyä ja siksi on parempi, ettei ole sellaista. No mutta kyllä minä silti sellaisen haluaisin, että minä voisin taas rakastaa niin kuin kaikki muutkin. Mitäs minulla olisi täällä? Hetkinen.
Sydäntä ei mitata sillä, miten paljon sinä rakastat, vaan sillä, miten paljon sinua rakastetaan. No niin, sinäs kuulit. Ja tässä on merkki siitä. Voit laittaa tämän sydämen rintaasi ja näin sinulla on sydän. Tadaa! Mutta entäs me? Pääsimmekö me kotiin? Se onkin hieman hankalampaa. Minä luulen, että ainoa vaihtoehto on, että vien sinut kotiin itse. Vai miten? Minä tulin tänne kuuma-ilmapallolla, joten minä voin myös lähteä täältä kuuma-ilmapallolla. Vaikuttaa siltä, että minun on parasta siirtyä seuraavaan paikkaan. Minä tulen kanssasi Kansasiin ja menen takaisin sirkukseen töihin. Mutta en voi toki lähteä ilman, että hyvästelen uskollisen kansani. Tule torille pian, kun pallo lähtee. En pysty enää pysäyttämään sitä. Matka muista. Hyvästi ystävät. Minun tulee teitä aika kova ikävä. En olisi ikinä uskonut, että voisin olla näin rohkea. Kiitos. Kiitos Dorothy, että näytit minulle, missä sydän oikeasti on. Niin, minulla tulee kyllä sinua kauhea ikävä. Mutta ehkä alan uusilla aivoillani keksiä konetta, millä me voisimme tulla tapaamaan sinua. Se olisi ihanaa! Rakkaat Otsmaan alamaiseni, minä lähden nyt erittäin tärkeälle valtiovierailulle ja olen poissa ties kuinka kauan. Kynsikkämaan asukit, Vanttulien maan asukit, rakkaat munskotit. Ei, älkää lauko nyt! Kas! Arvon ES Sirkka LK, hauskaa, että saavuitte esittämään hyvästinne. Vinkkelöt, hienoa, että tekin olette nyt vapaita. Gillikit näkemiin ja kas, herra Jaakko Kurpitsapää, kaunis ajatus, että olette tulleet hyvästelemään. Toivon, että teidän päänne kestää tuoreena vielä pitkään. Poissaoloni aikana hallitsijana toimii maisteri Variksen Pelätin. Hallitsija! Toivon, että tottelette häntä yhtä uskollisesti kuin minuakin. Lähden nyt tällä kuuma ilmapallolla. Sanokaa hyvästit hurjalle velhollenne. Palloni nykii jo lujasti. Missä matkakumppanini on? Tule Dorothy! Kiiruhda tai pallo lentää taivaalle. Missä Dorothy on? Dorothy, nyt on kiinni! Pallo on jo Hyvästi rakkaat Otsmaan asukkaat! Dorothy, juokse! En voi pysäyttää palloa enää! Hyvästi Dorothy! Hyvästi Otsmaa! Hyvästi! Älä itke! Me löysimme Toton! Se oli vain mennyt nukkumaan heiniin. Miten me nyt pääsemme takaisin kotiin? Ehkä voitte jäädä asumaan tänne meidän kanssa. Mutta kun me haluamme kotiin, Entat ja Henrikitä odottaa meitä jo. Ja kuka nyt voi auttaa meitä? Mitä voi tehdä hyväksesi lapsipäivän? Anteeksi, että tiedustelen, mutta oletko sinä nyt hyvä noita vai paha noita? Niin, koska tämä porukka osaa hoidella pahat noidat menneen tullen. Ja nyrkit pystyy! Hän on hyvä noita. Hän on pohjoisen noita. Miksi sinä itket, lapsi? No koska me emme pääse enää ikinä kotiin. Höpsö lapsi, tietenkin te pääsette. No, mutta miten? Hopeakengissäsi on ihmeellinen voima. Olisit pystynyt palaamaan kotiin vaikka ensimmäisenä päivänä, heti kun sait kengät. Mikset sinä
niin sanonut. Me olisimme voineet palata kotiin heti. Mutta sitten minä en olisi saanut näitä hienoja aivoja ja olisin seissyt pellolla koko loppuelämäni. Kyllä, ja minä olisin ruostuneena seissyt siellä metsässä lopun ikääni, että minä olisin saanut tätä minun ihanaa sydäntäni. Ja minä puolestani olisin elänyt loppuelämäni pelkurina ja kellään ei olisi ollut minusta koskaan mitään hyvää sanottavaa. No siinä tapauksessa minä olen iloinen, että en lähtenyt heti kotiin. Mutta nyt on jo aika päästä. Hopeakengissä on ihmeellinen taika. Ne voivat viedä sinut ihan minne maailmankolkkaan ikinä haluat. Riittää, että kopautat kengän kantoja 3 kertaa yhteen ja käsket niiden viedä sinut minne haluat. Hyvä on. Hyvästi ystävät. Ehkä näemme vielä joskus. Vie minut takaisin kotiin Kansasiin. 3. Me olemme kotona taas, Toto! Entäsi Henrisetä? Ette ikinä usko, minkälaisen seikkailun minä koin. Mennään heti kertomaan se heille. On ihmeellinen maa, ei sinne noin vaan mennä. Ei autolla, ei laivalla, ei lentokoneella. On ihmeellinen maa, tulia sateen takana. Miten sinne päästä voisinkaan? Aamun tuuli puhaltaa ja pyöreen myrsky kaivoaa. Se paikkaan kuljettaa, missä huoli jokainen haihtuu ilmaan sateenkaarentaan. Se paikkaan kuljettaa, missä kaikki unelmat meitä odottaa. Sateenkaarentaan, ihmemaa, sateenkaarentaan. Eli ihan hetken kuluttua voi tähän tulla, jos haluaa päästä fanikuvaan meidän hahmojen kanssa, niin voi jäädä siihen